ES. No. Joo, kun haet kuvaa. Sitten mähän voin sanoa mitä vaan. What? En mä jaksa. Et. Kuka on penis? Potter. Tuli just peli. Ei vittu. No miten mä muka pystyn? No mä en oo tiimissä. No enkä pysty. En pysty hakkaan, en pysty rakentamaan, en voi tehdä mitään. Aha, minun home ja sitten mä en voi ite tehdä enää mitään sinne. Mielipidevaikuttajia Spotifyssa. Se on hyvin Pyö Atelta, että antaa sulle oikeudesta. Mut se ei oo pelissä. Mut olikohan se äsken Skypessä? No eikä ollut, ei vastannut edes. Se on varmaan, Lassi on varmaan Aten käyttäjällä. Tietääkö kukaan Filip sen salasanna? No ei. Vaikka sillä onkin joku login, minä en voi sitä tietää. Ei tarvikaan, koska sillä ostettu. Tehän nyt tasa katto. Hei, miten te pääsitte katolle? No nyt tässä on tää... Kiitos. No niin, hyväksyn. No niin, mutta mä haluan kattoo. Montako kerroksena tästä tulee? Ai, sain itteni. En. Mä sain itteen. Heitin poisonin, niin sain sen itteni. Ei, et voi. Mitä te teette? Mä heittelen potioneita. Älä heitä turhaan. No ei niitä on helppo saa. No, älä heittele. Älä heitä yhtään. No meillä on jo. No en pysty, mistään muusta en voi aukasta kuin täältä nurkasta. Tämän nurkan vaan voin laittaa. Tämän reunan mä voisin vaan tähän vaan vois laittaa noita arkkuja. Tässä asti Wilderness. Joni kattoo Symphony. Kuuluuko se sinne? Kyllä. Tesu. Aha, kiitos. En voi käyttää tässä enchant-taple. Ihan hölmö kun lähti tästä tiimistä pois. No ei kun meillä piti olla lumisottaa, mut ekanahan... Ettekö te voi heittää lumipalloja toisineen, vaikka te ootte No ne menee läpi. No ois toinen vaan lähtenyt tiimistä. No niin, minä lähinkin. No sit Pertu antanut, koska sinä oot vähän niinku admin. Tässä tiimissä. Mode.
No nyt Atte on admin ja mode. No kato kun Attehan tuli meidän jälkeen tähän tiimiin. Meidän kummankin. Niin kato, ekana tulit sinä. Kato, siinä ekana mä leftasin. Annoin sen sinulle. Sitten kun sä annoit sen minulle ja leftasit. Sitten se lähti sulta pois. Ja sitten mä leftasin, niin se meni Atelle. Se menee sille ärsyttävästi. Se menee sille, kuka on ollut pisimpään tässä. No minä. No et oo. No on ollut enemmän kuin kukaan. Kun sä lähit pois. No niin, no Välillä se. niin se nollaantui. No niin. Mut mä oon ollut oikeesti eniten. No sen jälkeen kun Atte tulee, niin ehkä huomenna tai just. Nyt on. Minä käyn katsoo Warp-areenalla, ketä siellä on. Ei jummertrukki. Miksi täällä ei oo ketään? Ota. Missä täällä on se? Kato periaatteessa mitä mä kirjoitan. Mä heitän siihen tahalleen potioneita. Sitten sitä ärsyttää, kun sillä menee kamat koko ajan rikki. Eikö se halua MR Holia vastaan? Perttu, se ei oo suomalainen. Nyt se tulee 1-1. On jo yli. Mä hyökkään siihen näillä... Mitkä nää nyt on? Lumipalloilla. Oota. Täällä. Mä löysin. No heitä se itse. Vitsi, jos pitänyt olla vieressä, niin olisin minä. Minäkin sain sen. Ha. Lo. Miten se ei näe mua? Ai niinku mä oon näkymätön. Holihoira. Eikö? Älä löytä skypees. No vitja. Mä en näe sitä. Eikö multa loppu... Missä se MR Holi on? Se kävelee tuossa. Tuossa jos. Kenellä on potioneita kädessä? No tuo I'm meni ihan väärin. Wait. Mä menen tähän alas. Ei, niin sen takia mä meninkin tänne piiloon. Menkää siihen reuniin. En käytä. Riko, miksi sulla on ase mukana? No ihan sama yksi miekka. Mikä miekka se on? Normaali. No siinä oli enchantit. Raskas ykkönen. No multa loppuu